Heips and vaan. Hauskaa keskiviikkoiltaa, paitsi jos tänään ei ole keskiviikko sulle, niin hauskaa iltaa, tai mikä hetki se nyt onkaan. Mutta tervetuloa taas tähän uuteen osaan Access Bars selitettynä videosarjassa, ja nyt ollaan jo 7. osassa, niin se aika rientää. Ja tänään ajattelin tuohon otsikoksi ainakin täällä Facebookin puolella, että kaikki kivat ja kielletyt jutut. Ja tänään on siis oikeastaan käsittelyssä 4 Access Bars-pistettä samanaikaisesti. Ja sen takia, koska tosi usein nämä nimenomaiset Access Bars-pisteet tehdään samanaikaisesti, samaan aikaan ajetaan nämä kaikki 4 pistettä, ja ne liittyy aika paljon myöskin toisiinsa monella tapaa. Ja tosiaan, jos Access Bars sitten on sulle ihan uutta, niin mulla on noita muita videoita, missä mä kerron vähän enemmän niitä, että mitäs ihmettä se nyt oikein olikaan. Ja sitten on näitä, missä on käyty vähän enemmän käsiksi niihin eri pisteisiin ja sitä kautta myöskin ehkä erilaisiin aiheisiin. Ja tällä kertaa tosissaan 4 eri bars-pistettä aiheena. Ja ne on sellaiset kuin ilo, suru, keho ja seksuaalisuus. Ja Access Bars-pisteitähän on oikeastaan kaikkien elämän osa-alueisiin liittyen, ja niissä tarkoitus on, että kaikkea siihen liittyviä rajoituksia, ongelmia, ahdistavia asioita ja kaikkea muuta aletaan purkaa, kun tehdään tai ajetaan juuri niitä Bars-pisteitä. Ja tämä ensinnäkin se ilo, Access Bars-piste nimeltä ilo. Kuinka on oikein, onko oikein olla iloinen? Jos sä oot sun lähipiirissä ainoa, joka on iloinen, niin onko se ok? Ja kuinka usein, jos sä oot liian iloinen, niin enemmänkin kysytään, että hei, mikä sulla oikein on, että oot sä kännissä, tai mitä oikein on meneillään, jos sä oot liian iloinen. Ja tosissaankin niin iloinen, että sua vaan naurattaa itsekseen jossain ilman mitään syytä. Ja millaista ois olla iloinen ilman, että sulla olisi mitään syytä siihen? Kuinka usein sä etit aina, että pitää olla joku hyvä syy tai jonkun pitää kertoa joku vitsi tai pitää tapahtua jotain täydellistä ja sit sä voit olla iloinen. Mut mitä jos sä voisit aina olla iloinen ilman minkäänlaista syytä? Ja myös niissä tilanteissa, kun asiat ei mene niin kuin sä haluisit, niin mitä jos silti sielläkin pohjalla voisi olla se ilo ja sä voisit katsoa asioita niin, että no, tää ei nyt mennyt ollenkaan niin kuin mä olisin halunnut, mutta mikä muu onkaan mahdollista. Ja sitten toinen bars-piste, joka liittyy siihen iloon, on tietysti suru. Kuinka usein on enemmänkin oikein se, jos sä oot surullinen, jos sä masentunut, jos sä oot ahdistunut. Sitä pidetään normaalina. Jos sä katsot ympärillä olevia ihmisiä tai ympäristöä, niin se perustuu kaikki siihen, että on ok ja on normaalia se, että sä oot surullinen. Ja silloin, kun sä oot surullinen, niin sun ihmiset sun ympärillä haluu olla sun tukena ja haluu puhua sulle, että voi ei, että kamalaa, että voinko mä auttaa jotenkin. Mut sit jos sä oot tosi iloinen, niin on vähän, outoa, epämukavaa, mä en haluu välttämättä olla sunkaan tekemisissä. Ja mitä se vaatis, että kaikki tää kääntyis toisinpäin? Niin, että silloin kun joku on iloinen, niin me silloin kannustettais vielä suurempaan iloon. Ja mitä jos silloin kun sä oot iloinen, niin mitä jos sä silloin kysyisit, että oi, vähän siistiä olla näin iloinen, mitä se vaatisi, että mä olisin vieläkin iloisempi ja miten tästä tulisi vieläkin parempaa. Ja ei sillä, että suru olisi jotenkin väärin ja ilo oikein, mutta kumpi niistä on sellainen tila, missä sä haluisit mieluummin olla. Ja kumpi niistä on sellainen tila, mikä luo enemmän mahdollisuuksia, enemmän toimivampaa maailmaa ja enemmän kestävämpää planeettaa meille kaikille elää jatkossa. Ilo vai suru? Kuinka usein luonto on surullinen? Ja sitten on myöskin ne 2 muuta bars-pistettä, jotka tähän liittyy tai jotka tehdään samanaikaisesti. Ja sitten se 3. niistä on se keho. Ja keho, sehän vasta onkin sitten sellainen, johon liittyy aivan järjettömästi erilaisia näkökulmia. Ja monet niistä on itse asiassa tosi piilotettuja, ja sä et välttämättä edes tajuu, että ne on näkökulmia, vaan saat vaan, että näin se on. Näin se menee. Näin asiat on. Mutta mitä, jos mikään niistä asioista, mitä saat päättää sun kehoon liittyen, että näin se on, niin mitä jos se ei olisikaan niin? Mikä sit voisi olla mahdollista?
ja kuinka myös paljon kaikenlaisia erilaisia ihmeitä voisi tapahtua sun kehon kanssa, jos sä et uskois siihen, että asioiden kuuluu mennä tietyllä tavalla. Esimerkiksi jos sulla on joku sairaus, niin jos sä et uskois siihen, että sen ainoa tapa parantaa se on se, mitä lääkärit sanoo, niin mikä sit voisi olla mahdollista? Miten sun keho voisi silloin parantua ja muuttua, jos sulle ei olisi mitään näkökulmaa siitä, mitä se vaatii? Ja nyt mun keho osallistuu taas tähän, tähän liveen tällä lailla, että se kertoo, että on paljon energiaa taas liikkeellä. Ja silloin mun keho usein haukottelee paljon, kun on paljon energiaa liikkeellä. Ja mitä jos sun keho on ihan erilainen kuin mitä sulle on koskaan opetettu? Meille väitetään, että meidän kehot on, sanotaan paljon sitä, että sun keho on erilainen, niin sä oot yksilö ja erilainen henkilö, mutta sitten kuitenkin sanotaan, että silti kaikkien pitää tehdä asiat samalla tavalla. Silti pitää syödä ruokaympyrän mukaan, silti pitää liikkua tällä tavalla ja silti pitää nukkua tällä tavalla, vaikka sä oot erilainen. Mutta jos sä oot erilainen ja sun keho on erilainen, niin eikö se myös silloin tarkoita sitä, että sun keho tarvitsee erilaisia asioita? Se tarvitsee erilaista ruokaa, se tarvitsee erilaista liikuntaa, nukkumista. Se kaikki pitää olla uniikisti just sun keholle sopivaa, eikä jotain ruokaympyrää tai diettiä tai mitä tahansa noudattavaa. Ja miten sä pääset käsiksi siihen, mikä sun keholle toimii, on kysymyksiä kysymällä ja sitten myöskin kokeilemalla. Kokeilemalla, että okei, jos mä teen näin, niin mitä sitten tapahtuu? Toimiiko tämä mun keholle, jos mä teen tämän asian näin? Ja mulla on aina ollut tosi hankalaa viettää aikaa muiden ihmisten kanssa, kun siinä tulee niin paljon niitä erilaisia näkökulmia kehoihin liittyen. Ja monet alkaa sitten tyrkyttää sitä, että sun pitäisi syödä näin, ja miten sä nyt tolla lailla syöt tollaista ruokaa, ja pitäisi nukkua tällä tavalla, ja pitäisi liikkua tällä tavalla. Ja monet ehkä tekee sen just siitä välittämisestä käsin, mutta se, että sä sanot jollekin, että sun pitäisi tehdä näin, niin se toimisi sulle. Se itse asiassa ei ole välittämistä, vaan silloin sä oot päättänyt, että sä tiedät paremmin kuin mitä se henkilö itse tietää. Mutta mitä jos me sen sijaan voimaannutettaisiin itseämme ja toisiamme siihen, että sä suoraan kommunikoisit sun kehon kanssa ja kysyisit sun keholta, mikä sille toimii, mikä ruoka sille toimii, minkälainen liikkuminen sille toimii, minkälaiset vaatteet sun keholle toimii ja kaikki muukin. Ja keho on tosi laaja alue ja se on sellainen, mistä voitaisiin puhua tässä tuntitolkulla. Ja se on myöskin sellainen osa-alue, josta loppujen lopuksi ei hirveästi puhuta, vaikka tavallaan ajatellaan, että puhutaan kehoista, mutta sitten kuitenkin niistä puhutaan tosi tavallaan suppeesta näkökulmasta käsin, eikä siitä käsin, että mitäköhän sun uniikki keho tietää ja mitä tietoisuutta sun uniikissa kehossa on. Ja tää tosissaan, tää pause-piste auttaa päästään irti kaikista niistä näkökulmista, mitkä pitää sun kehon millään tavalla jumissa ja kiinni niissä vanhoissa kaavoissa ja vanhoissa tavoissa tehdä asioita. Ja sitten on vielä se neljäs bars-piste, joka liittyy tähän nelikköön, eli seksuaalisuus. Ja se on tällainen, monet ajattelee, että se tarkoittaa vain sitä seksin harrastamista, mutta ei se sitä tarkoita, vaikka toki se myöskin sen sisältää, vaan se enemmänkin tarkoittaa koko sitä elossa olemisen energiaa. Millaista olisi, jos sun koko keho ja kaikki siinä olevat solut, kaikki molekyylit olisi elossa? Jopa tähän vuoden aikaan, mitä nyt ollaan täällä Suomessa. Ja vähän aika sitten tein mun muutaman skandinaavisen kaverin kanssa Zoomin. Se oli kylläkin englanniksi, mutta puhuttiin just siitä aiheesta. Me vielä nimettiin se, että skandinaavit eivät harrasta seksiä. Ja siitä syystä, koska täällä niin paljon talvella se energia menee siihen, että kaikki näyttää ihan kuolleelta. Ja kukaan ei tunnu olevan kauheasti elossa. Niin toi bars-piste purkaa kaikkea siihen toki seksuaalisuuteen liittyviä asioita, kaikkia niitä traumeja, mitä sä oot saattanut elämässä aikana käydä lävitse siihen liittyen. Mutta myöskin yleensäkin sitä, että mitä jos se voisi olla sitä elossa olemisen energiaa. Sellaiset bars-pisteet tällä kertaa käsittelyssä. Ja tosissaan tää oli jo seitsemäs osa tätä sarjaa, missä mä kerron näistä erilaisista bars-pisteistä, niin ne muut videot löytyy tuolta mun täältä Facebookista ja myöskin YouTubesta, jos haluat katsoa niitä. Ja
kuulla lisää näistä erilaisista Access Bars-pisteistä. Ja jos et ole vielä kokeillut barseja, niin kokeile ihmeessä. Silleen se kaikista parhaiten selvii, että mitä ne oikeastaan on ja mitä ne voisi sulle tehdä. Kiitos, kun olet mukana näissä katsomassa näitä videoita ja miten tästä tulisi vieläkin parempaa ja mikä muu onkaan nyt mahdollista. Heippa!